Tudtunk ki, mint Dustin Pajtán, persze! Ma léptem a kosztos által, hogy mit tudtam, hogy ültem! És itt ültek ki, mint a Viktor, mert eljöttem, hogy kutatom, hogy húltam a perkelni! Ültek ki, hogy ezt mit tudtam, szálltani a helyemet, és mikor mit ültek ki, keks jött, amiket mit tudtam, engem, mikor mit tudtam! Na, mit érsz, hogy te romolom, azt a sitten repjes, szálltani a mali! Neljen naisen, kösz a lomalla, joku voi szálltani, hogy vitu siisti varmaan, mutta jumalauta, koita sinne rentoutua, kun naiset! Sanotaan, että naiset, te vittu, ne lukee ajatuksia, ne ajat puhuu koko ajan vittu, kun mä ajattelen, niin naiset puhuu. Se on vittu 24H lobotomia sielu vittu, mitä ikinä, semmonen loma vittu hermostutti. Niin, ja mitä helvettiä, kun piti lähteä jonnekin, niin 2 tuntia aina kesti, kun pääsi yhtään mihinkään, saatana, mä kerkesin juoda kännittä vittu sammua. Vittu, se on alkoholiongelma siinä lomalla vittu. Sitten kun lähdettiin ulos sieltä, niin jumalauta. No on pistänyt itsellesi sen näköiseksi, se saatana paikalliset kimaset miehet tulee ja vittu yrittää iskeä sitä koko laumaa, vittu kantaa tyrmästippaa niitten juomaan jumalauta. Täytyy vittu kantaa niitä potkia ja yrittää siinä vittu ryypätä iskeä naisiin samalla, ei vittu onnistu, jumalauta. Ja sitten yritettiin puoli päivää lähettiin jotain vittu ravintola, missä olisi vittu täydellinen lasagne ja mitä vittu ikinä. Sitten kun se löytyi, niin jumalauta, silloin vittu tarjoilija joku kravatti vinossa tai jotain, niin kaikkiin vitutti taas. Mitä vittua? Ja ajattelin, että no! Vihdoinkin huokas ja helpotuksessa siellä lentokentällä silleen. Ja sitten kun on kännykkä, että tietenkään ne vaalit meni. Niin jumalauta, ei kyllä vittu yhtään huvittanut lähteä Suomeen. Eikä kyllä huvittanut jäädä siihen maahankaan. Niin sitten mä siellä lentokoneessa ajattelin, että aja nyt vittu sitä muuta päin, saa sitä tunne puikkoihin. Vittu kun kävin vituttaa. Niin, no et tässä mä nyt sitten oon, että saatana terve, hyvää joulua. Et oikeastaan vittu vituttaa tää homma, kun ei tässä ole mitään järkeä, ei kenenkään ääni kestä tämmöstä taidetta. Ja sitä paitsi mä oon runoilija. Vittu mulla on herkkä sielu, tää on vaan tämmönen kova kuori, mitä mä pidän yllä, että oikeastaan voi vaan hävettää. Vituttaa kun hävettää. Ei mulla muuta. Niin.